Kolmas teemani on reilu yrittäjyys. Suomen tulisi olla yrittäjyyden luvattu maa. Haluan edistää yritysmyönteisempää ilmapiiriä, jotta Suomi ja Eurooppa saadaan vahvalle ja kestävälle kasvu-uralle. Suuryrityksillä on omat etujärjestönsä ja taitavat lobbarinsa, joten keskityn etenkin yksityisyrittäjien ja mikroyritysten aseman parantamiseen. Talouskriisi on koetellut raskaasti yrittäjiä. Viime laman kourissa liian moni menetti firmansa ja perheensä kaikkensa. Monen pienyrittäjän käteen on jäänyt pesämunaksi vain epätoivo ja katkeruus. Juuri kun edellisistä kriiseistä on selvitty, talouttamme koettelee uusi kriisi. Meidän on ehdottomasti opittava menneestä, ettei viime kertainen enää toistuisi, ettei ihminen unohtuisi. Yhteisillä sisämarkkinoilla toimivia yrittäjiä tulee kohdella oikeudenmukaisesti, tasapuolisesti ja yhdenvertaisesti. Oikein toimivat eurooppalaiset sisämarkkinat ovat meille valtava mahdollisuus, jota on osattava käyttää Suomen ja suomalaisten hyvinvoinnin turvaamiseen. Koulutuksen ja tutkimuksen korkeasta tasosta on pidettävä huolta. Niiden avulla on luotava uusia ja parempia työpaikkoja sekä lisättävä Euroopan kilpailukykyä globaaleilla markkinoilla. Minun Euroopassani yrittäminen on reilua ja vastuullista.